8.11 yöhyreissä oli mutta neuvottelemaan Helsingin sivuissa sata kylpyvuonna remontoita. Se oli nähty Sobon mopomiesten hommia. Joo, se Öhmannin Heikkiä kävi sen tsekkaamassa sen kiinteistä. Kaveri soitti Esasta, että hei, hän ei ehdi, mistä käydä katsoa sen. Se selvisi sitten vasta perinä. Niin se liittyy, että kaveri ei ehtinyt tsekkaamaan sitä kuntotarkastusta. Pari kerrosta. Niin se on kyllä vähentynyt tuo pensas taskukin ihan samalla. Joo, sorsa kun tuolla lentää tuolla päässä. Joo. Meni tuonne taakse. Meni taakse. Ja tuolla, no pajut tuolta. Oli se jouhisorsa. Ei sitä muuten ollut. Kysyy sitä pomolta, että miten sinun varastossa meni hieman laulu? Rannasta katsottu. Nyt lensi taas semmonen nyki hyppivää pikkulintu saareen. Ajattelin, että onko ollut tuo niittikirin. Lento oli sen näköisesti. Tuolla lentää tuolla metäyriä, niin nyt meni saari taakse. Tuli tuolta vasemmalta. Metäyriä on tuleeko esiin sieltä? Onko meillä 50 täällä? Paljonko meillä on 64 vai mitä on paljon? Thank you.
sinne rummun käsittää sen mennä. Kuka siellä oli kanssilla? Juu, no. No, terve. Akkuporakoneen kanssa mitä vetämään noita askelmia kiinni. Kaksi kertaa jo tänä keväänä nuo naulat lyönyt alas. Ne vaan nousee. Se ylällä ne kyllä on tässä. Se kuivuu tuolla puolesta. Siellä on rauta. On siellä. Joo, kyllä. Siinä on tie siellä takana. Se on hakkuun avarrettu metsävuoto. Niin. Tää sama kangas nimi on taho-toimituksen kumppani. On saada aukeet läpi. Kymmenen kilometriä kanttiin se on. Nyt siellä on ihan meidän päällä. Hän sanoi, että käkikin pysi kuin kannolla selällä. Sen se oli viksu, kun ne veti sellainen koivikon noriinilla. Päätän laulattelua se, että niin puolella on koivikon. Se tuli aika huomioon. Niin ne silloin, jos ne oli mennyt niillä ympäristömyrkyä, niin ne rupesi viemään niille niitä puhtaita haaskoja. Rastas kenttunen luhta oli. Joo, kyllä. Joo, tossa. Menee tää ajan ja paikka. Joo, tossa oli aarialueella, mutta nyt ei ollut. Luhta oli, oli siellä ihan A5. Aktiivisesti tossa. Se nähtiinkin tossa. On hiljasta ja tyhjää. Nyt meni kaikki hiljeni. Tunti sitten. Tuossa se oli tunti sitten. Onhan niillä tuolla rannikolla paljon paremmat jutut. Merenranta lisää jo monta kyllä lajia. Konnutuolla kivalta. Ja muuttoreitissä siinä. Meidän pyyttävä näin. Päivässä, niin se on vielä vähän tarpeen.
näin juuri. Se meni pesään. Se on just maalakka hyvä. Lentokone oli jo laskeutu jalaksilla jäälle ja siitä oli joku mutteri katkennut jalaksesta. Ja kyläseppä kävi laittaa mutterin, niin seuraavana keväänä sillä oli ilmoitus, seppä ilmoitus, että auroja teroitetaan lentokoneita korjata. Seitsemän lasta, niin koivutista, kun siihen kaivuttiin, niin seitsemän aika isoinen koivutista. Ripatin kalastusta. Seminaarissa niin kuin sitä. Se oli tämän veli, tämän Pöysä Silvosen, Hannu Pöysä. Tää on siellä riistää ja kalatalossa. Mutta se kanssa oli jo siis. Mummo vaan keskus. Niin, että miten ne nimet muuttuu. Mennään ensi vuonna sinne.
Tuohan se voisi olla siellä se... Mistä kun se haine siellä Tuukkala pellolla? Ensin aika paljon tulee sieltä. Niin... Tässä pitää olla sinne käsin haarana. Tero on joku nyt joku suojeluvastaava vai mikä? Mikä on tuolla Jyväskylässä? Niin on. Sitten Jumala on se neljä. Silloin oli semmoinen pojan loppu. Mm. Siinä missä se kalaviljely. Siinä lähellä nyt niin porukka ne liittää siihen. Se oli oli reilu 10-kiloinen hauki. Mm. Miettii, että mitä hänelle tekisi. Ne oli sitten vienyt sinne kalajalostamolle. Oli vetänyt fileeksi sitten fileet vielä ohkaisiksi kylmäsavusti. Joo. Sitten oli hyvä. Joo. Ja tämä on tosi. Kätevä se lamyyri. Luikan maa purot vaan, eikö se tarvitse vahtia? Toimiiko? 10 tuntia supakkoa. Ai joskus tämä ei ollut kokeen. Se toimii, mutta helkati hankala siihen on itse puruja tehdä. Se... Onhan myy niitä valmiina. Niin, ja pelattavaa niillä, siinä se karkeus. Ja niin se on, se saa pitemään sen. Et se ei... Siinä onnistuu vaikka pahvilaatikossa. Että ei sammu. Pistää se, se on semmoinen, tuommoinen kanttiinsa semmoinen, semmoinen spiraalissa kulkee ne. Ja sitten lämpökenttilä vaan siihen alkuun siihen alle. Ja stritillä joku mikä päälle, ja vaikka pahvilaatikko siihen. Niin, niin. Se nostaa sitä lämpöä, se pitemmällä palaa se 10 tuntia se rinki. Silloin kun niitä tuli, niin on siellä rämmässä, kun käy. Silloin menisin silloin ostaa, mutta se jäi unohtu sitten. Ja 30 mitä ne maksaa. Siis se 50 enemmän. Monopoli. Ja se oli silloin, se oli muistaakseni 30 tai jotain saanut tuolta rämmässä. Se on ehkä ollut messutarjus. Niin se joku tämän mulle kasvanut, tuli syömästä. Ja tuota, joku jompikumpi kotka, siinä oli kaksi oikein hyvän puolen ihan kaupungissa. Joo. He pystynyt siinä paljalla sen, se oli ihan selkeästi. Silloin kun oli se kraani sulaa vielä, siinä kun oli kraanitehas. Kraanitehas ja siinä oli isoja vesilontu kerääntymiä, niin kävi, merikotka kävi siinä pyörimässä päällä matalalla, kun ne muutti. Niitähän nyt tuolla saattaa istua 10 ringissä pilkkimiehen ympäri. Se on varmaan pellohavainto sitten meidän juttu. Joo, menee vaan. Laskuu. Kyllä siellä taitaa olla Korpilla poika, että sehän on uimistelee tuonne saareen. Joo. Se näkyy silloin pari viikkoa sitten pesää hyvin tähän. No nyt on tätä koivulehet on vähän tässä. Onko tässä ollut nyt hanhia miten paljon? Ei. Joo. Olisikohan ollut 10 suurin parhaan tässä. Tänä vuonna tosi hieman näköiselle tullut. Missä kohta? Missä se kohta? Ihan missä tuo ruovikko loppuu. Tämän puolen. Se ruohikon kärki. Joo. Nyt tulee sitä ruohikosta jo tavallaan yhdessä matalalla. Tämä nyt tuli ihan näkyviin. Kasvu en löydä. Mäkin vilkasin muualle, eli se hävisi. Et se nostaa päätä ylös.
Ei tummempana. Nyt on tuossa. Niin, niin, nyt näkyy tuo pää. Perillä se tarkka kuulo. Kauaksi. Pystyssä kun ranta päin. Joo. Kuva puolitoista oikealle, niin se on siinä. Tälle. Täytyy katselee tuonne ylös. Niin se näyttää. Ja se on se suojautumisasento. Niin. Nyt se on melkein kokonaan näkyvissä, joo. Joo, se patsastelee ihan. Joo. Joo, olis merkki. Onko se tuo yks mikä ei luonto? Missä on, mikä? Kaulaus. Ajaa. Kyllä se valko päätä. Valko päätinti. Entä jossain maalannut sen sinikäisen päätä? Mä laulan hyvin tossa. Mitä? Mitä? Rautio. Näitä vastasi kertoo. Joo. Saitko rautio? Yhdessä. Hyvä. Hirveä hässäkkä. Kukkoja tulee ne turvaa. Seuraava sulu tähän tuolla. Saa hässäkätä aikaa. No, en tässä katselee, kun yksi päivällinen mennyt pelaaja Marku ja Mara. Scoping. Koskimiesessä silloin siellä Siikalailla soitti sitä. Joo. Tulihan se sitten loppujen lopuksi. Tuli. Hirmu siro se uros ja pieni. Enpä oo Suomessa nähnyt ikinä niitä suokkeja. En nähnyt vielä ja sitten ne näin tuolla Liminga. Käytiin oikein kattomassa linjaa auton bussikun. Pesintä siellä, se naaras istui semmoisen hirveän mutta lavaa niin kaiteella pahti sinne ja ajeli noita elokuun alkua. Ruskosuhauka poikasta oli lennossa ja se niitä hätytteli siitä. Ne kävi siellä, se iso sakki kävi siellä katsomassa sitä. Pustalaikana. Ne kävi jossakin. Silloin kun tuli se toistakymmenen linnun parvi Suomeen. Oh,
Imatralla olin töissä silloin, mä ajoin sitten perjantai-iltana yönä, ajoin sinne mestoille. Ja... Se on hyvä, kun heinätavikasta käy nimittäin kovin yleinen on. Pihamman tavalla alempana kuin tuo mettä, niin tuolta lähti ottaa korkeutta. Semmonen niin kuin joku 2-3 vuoden. Katsottiin tämän putkella tänne taakse, kun metsäkirjyinen hilaululentola tuolla latoissa. Epätoivosta. Niin.